päivän yle populismin päätepysäkki. Nyt on paljon pieniä nostoja tänään, joten otetaanpa sitä sitten iloa. Ensinnäkin plussaa, mahtavaa. Mä valittelin aiemmin, miten alkoholisteja ja muita päihdekäyttäjiä ei oikein lähestytä eikä ongelmaa tarvita korjata. No Lappeenrannasta tulee hyvin positiivinen juttu tässä ja tämä kannattaa käydä lukemassa. Siinä kerrotaan hyvin mainiosti, että jos kunta oikeasti haluaa auttaa, niin kyllä sitä apua löytyy. Mennään mielenkiintoisempiin, nostetaan panoksia, mennään politiikka-radioon tässä kohtaa toimittaja ei saa valitettavasti hyviä pisteitä. Aihe oli varsin tärkeä. Miten saataisiin Suomen talous jälleen kasvuun? Se ei ole ollut siinä pitkään, pitkään aikaan. Täällä oli mukavat haastateltavat, täällä oli startup-sijoittajakin Väisänen ja sitten Kepu Aktiivi, joka kertoi, että juuri nyt hän ei ole kuitenkaan Kepun Aktiivi, vaan muina päivinä kuitenkin, vaan on äh, Riikka Pakarinen. ja Keskustelivat aika monesta aiheesta, siitä yhteiskunnan tilanteesta ja kasvuyrityksistä ja yritysten hyvinvoinnista näin edelleen. Toimittaja koitti jatkuvasti sinne sanoa ja laittaa sen väliin, että entä rasismi, entä rasismi. Entä rasismi. Ei nämä kyllä lähtenyt kumpikaan haastateltava siihen mukaan. Itse asiassa sepa korosti, että Voisi melkein kuulosti naljailulta, kunkin Väisänen vastaisi ja vähän se, että kyllä tämä rasismista puhutaan ja huudetaan sitten ihan eri pöydessä, ei ole tässä relevanttia. Kyllähän hallitus sai kuulla kunniansa niistä päätöksistä, esimerkiksi tämä kolmen kautta kuuden kuukauden järjestely, niin ei sitä kovinkaan paljon pidetty, mutta kyllä siellä myös osoitettiin ymmärrystä ja koitettiin saada suurempaa kontekstia. Toimittaja halusi ehdottomasti käydä läpi, että miksi juuri nykyhallitus ja miksi juuri perussuomalaiset ovat kaikki ongelma. Jo Persuja voi kritisoida monesta asiasta, mutta se oli todella ala-arvoista toimintaa. Samaa tarinaa Etlan julkaisu. Lukasin tämän koko Etlan jutunkin. Ulkomaalaisia osaajia, juuri niitä huippuosaajia, joita tänne halutaan, niin viiden vuoden jälkeen niistä on puolet vain jäljellä. Perheelliset tykkäjärä enemmän. Perheelliset kehu, että Suomi on hyvin lapsia perhe myönteen yhteiskunta. Kun kuuntelee kotimaan keskustelua, se ei siltä kuulosta. Tämä juttu oli aika lyhyt, mutta se mikä moititaan, mikä saa heidät lähtemään pois, huonot palkat, huono verotus, huonot työmarkkinat kukaan ei tässäkään jutussa maininnut, että rasismi olisi se ongelman syynä. Kuitenkin media on tarjonnut siitä ykkösyyksi kaikkea. Rasismi on hirveä, se on todella ikävää, mutta sen laittaminen keppihevosena joka paikkaan, jossa se ei kuitenkaan ole relevantti asia, niin ei oikein hyvä. Jatketaan talousasialla vielä pikaisesti. Vaihtoehtobudjetteja esiteltiin eilen ja niistä päätettiin pitkä keskustelu, jossa oppositiopuolueet niitä esittelivät. Tänään oli sekä ykkösaamussa myöskin oli hyvin lyhyt haastattelu Helsingin yliopiston taloustieteen professori Jukka Pirtilä ja sitten tekstijuttu, jossa otettiin haastattelua Teemu Lehtinen veromaksajan keskusliitosta ennen kaikkea sinänsä fiksua talousasioihin, talousasiantuntijat, mä arvostan näitä, mutta vaihtoehto budjetit ja valtion budjetit on niin iso asia demokratiasta, ne kyllä ansaitsi pikkusen enemmän näkyvyyttä, pikkusen enemmän palsta tilaa. Valtion budjetti on avainasia ja vaihtoehto budjetit on demokratialle ava juttu. Sillä ei ole merkitys, onko ne hyviä vai huonoja ne vaihtoehto budjetit, mutta niitä pitäisi nostaa enemmän esille ja niistä keskustella oikein pitkän kaavan kautta, koska se innostaa oppositiota tekemään työnsä paremmin ja se puolestaan innostaa hallitusta hieman paremmin aktivoituun, että kuinka tästä aiheesta pitäisi huolehtia ja ehkäpä vähän tilkkimään niitä typerimpiä aukkoja, kun se tietää, että budjettikeskustelu on jotain väliä. Mutta sitten otetaan, lopetetaan kevennyksen. Leikkele raivoon sukupuolittunutta. Siis tämän otsikon perusteella varmaan hyvin monella lähti äkkiä pulssi nousemaan, mutta tämä oli itse asiassa todella fiksu juttu media sai kuulla kunniansa, sillä tässä haastattelussa, tämä on oikein mainio luettava, nyt oli kiva, että voin päättää tämän sen positiiviseen henkeen. Ravitsemustuiteen professori Mikael Fogelholm – ja keskustelu oli juuri, että miksi tämä niin ravintokeskustelu ei mene parempaan päin. Miksi meillä ä, ihmiset ovat äkkiä vastakkainasettelulinjalla, linjalla, että minähän ne makkarasta niin luovuun näille. Mistä se kaikki johtuu? Ja juuri se tapa, millä media kylvää tästä, että aivan kun Helsingin herrat sitä ja tätä, no tämä on aika vanha sanonta. Ä, sitten täällä tuli oikein hieno kohta, että Jallinoja korostaa, että myös naiset syövät lihaa ja pitävät sitä tärkeänä, mutta etenkin mediassa nostetaan usein esille juuri lihaa syö Miehet. Ja juuri tämän ansiosta tästä asiasta on tehty sukupuolittunutta, vaikka tiettävästi sukupuoli ei kuitenkaan vaikuta siihen, syökö ihminen ruokaa vai ei. Okei, keskimäärin miehellä on hieman suurempi energian tarve kuin naisella keskimäärin ja sellaisia tilastoja voi kaivaa, mutta kaiken kaikkiaan se, että tästä tulee se, että miehet syövät liikaa lihaa tyyppinen juttu ja nyt miehiä pitää syyllistää, tämä on täysin median keksimä. Tämä ei perustu mihinkään tieteeseen tutkimukseen vaan faktaan, vaan ainoastaan siitä, että halutaan luoda vastakkainasettelua. Nyt se on mainittiin, se oli todella hieno juttu, minä ilahdoin tämän lukemisesta. Vielä kun saataisiin media lukemaan se, niin meillähän olisi asiat oikein erityisen hyvin. Mutta ei muuta kuin hyvin mieli jatkamaan tulevaisuutta kohti, olkoon siellä ihan mitä tahansa lautasella, toivottavasti jotain muuta kuin pelkkää tyhjää. Moi moi!